Joo, se olisi nyt sitten taas, minkä illan ehtoo tämä nyt sitten on, torstai. Joskus tuossa viikko sitten puhuttiin, että vaihdellaan vähän venttiilijousia ja kello on nyt 9 illalla, käytiin Joonan kanssa hakemassa vähän evästä ja meillä on tämmönen pikku prokkis tässä päällä, eli vaihdellaan vähän venttiilijousia. Syy minkä takia sitä nyt tehdään, niin se johtuu siitä, että meillähän oli tämän M52P28 kautta M54P30 TU-moottorin kartiojouset täällä ihan vakiot tässä kannes kiinni ja se on ihan tiedostettu ja tunnettu asia, että ne saattaa alkaa pikkusen leijaamaan, eli venttiili alkaa niin sanotusti avautumaan, ei sanallisesti vaan fyysisesti siinä kohtaa kun lykätään riittävästi ahtopainetta ja kierroksia koneeseen, vaikka meillä miedot vakionokat onkin. Huomattiin siinä, että noin siinä 1,4 paarin ahtopaineella olles, niin vähän rupesi kuulostaan tietyissä vedoissa siltä, että se kone yrittää siellä ylärajalla vähän puutua. Ja äänestäkin kuuli, että se vähän niin kuin muuttuu 4,5-sylinteriseksi. Josta johtuen sitten ajateltiin eliminoida se venttiilin leijumisen vaara tai todennäköisyys vaihtamalla tähän sitten M50P25 non-vanosmoottorin tuplajouset ja me saatiin siihen MRT Engineeringiltä sitten hienot titaanista tehdyt retskut eli retainerit. Mä esittelen niitä hetken kuluttua paremmin. Tällä setupilla nyt niin kuin tunnetusti on vedetty ihan koviakin ahtopaineita ja on otettu paljonkin kierroksia. En puhu mistään lukemista, koska sitten te sanotte sen jälkeen, että se Tuukka sanoi siellä videolla, että tää kestää 8,5-9 tonnia ja saa lykätä 3 kiloa ahtoja ja nyt se on rikki. Ei, saatte ihan itse testata sitten ja näin, mutta sanotaanko näin, että niillä ahtopaineilla, millä pelataan näissä hommissa yleensä ja niissä teholukemissa, missä mennään tämmöisen budjetin laitteilla, niin tämä on hyvin kustannustehokas ratkaisu. Ja me ollaan nyt täällä Joonan kanssa vaihdettu ykköspyttyyn. Eli siitä nyt näkee hyvin ton koko eron. Eli täällä on ykkösen imussa ja paossa, niin täältä löytyy jo valmiiksi asennettuna venttiilijouset isommat ja sitten me löydetään vähän vakioita täältä. Ja jos ihmettelette, että mikä tää on, niin tää on sellainen meidän viritykseen kuuluva osa. Eli näitä kun ruvetaan näitä jousia vaihtelemaan tänne koneeseen päin niin, että kansi ei ole pöydällä, niin meillä on haasteena sitten semmonen juttu, että meidän täytyy jollakin lailla saada noi venttiilit pysymään kiinni, että me saadaan noi lukkopalat auki. Ja nyt kun me painettais tästä normaalisti tuota painimella alas, niin siinä vaiheessa venttiili aukeaa ja menee edeltä. Niin meidän ratkaisu on nyt tähän kohtaan niin ihan vaan ohivuotomittari. Elikkä tämmönen Piltema Halappis ohivuotomittari, mitä nyt on muutenkin käytetty moottorin kunnon toteamiseen, niin me lykätään sillä paine tonne pyttyyn, joku 4 kiloa näyttää hyvin piisaava. Ja sen jälkeen me ollaan valmistettu itse tommonen tosi kaunis ja hieno venttiilijousipainin. Mä oon tätä Pösönkoneen kanssa käyttänyt joskus aikaisemmin ja itse asiassa siihen piti tehdä sellainen kisko, mitä pitkin tätä sai vietyä sivusuuntaisesti, mutta nyt kun meillä ei ole sivusuuntaisesti tilaa, niin meillä on tässä tämmönen rauta, ties mistä ahtimesta jäänyt tämmönen hyvä pulttien välinen prikka. Ja me saadaan sillä tehtyä tämä painantaoperaatio. Nuo vaan. Tällä menetelmällä tää toki vaatii vähän tällaista pientä parityötä, eli Joona toimii silloin kun se ei pidä tuota kameraa, niin se toimii sitten koneen käyttäjänä tässä ja minä hutiloitsen sitten noita lukkoja irti tuolta. Mutta tää toimii ihan hyvin. Toki sanotaanko nyt niin, että vähän tää mietityttää täällä nämä viimeiset pytyt, että tohon pitää nyt vielä keksiä joku toinen patentti, millä me saadaan täällä pidettyä niin sanotusti rautaa vasten, eli se nyt ei toimi joka pyttyyn, mutta ajateltiin, että kokeillaan seuraavana tehdä se. Muuten niin kuin näette, niin ihan vähällä purkamisella tämä onnistuu, ettei tässä nyt tarvinnut ottaa edes turpoa pois. Downpipe on käytännössä pois ja tietysti jakopää purettuna.
Muistakaa muuten pakosarjaa suunnitellessa sitten semmonen homma, että toi ykkösen runneri kannattaa reitittää niin, että toi jakoketjun kiristinpatruuna tarvittaessa mahtuu tulemaan pois. Meidän pakosarjassa oli sillä lailla, että se oli niin kuin ihan just ja just, että rupes kiristinpatruunan nämä kantit rupes jo pikkuisen ottamaan siihen pakosarjan kylkeen, mutta joskus käy mäihä. Se lähti sieltä pois. Meinas tulla nimittäin itku. Katsotaan tarkemmin sitten noita venttiilin komponentteja. Elikkä kuten sanottua, niin tää on nyt oikeesti hyvä budjettiratkaisu. Meillähän löytyy M50-koneisiin kaikenmoisia venttiilijousisarjoja, löytyy Supertekkiä, löytyy PPF ja muuta vastaavia, jotka on niin kuin sanotaan hinnat alkaen luokkaa 800 ylöspäin. Supertekit taitaa olla 1 tonnia. Ne on toki jäykempiä, niillä saadaan varsinkin vähän jyrkemmillä nokkaprofiileilla. Saadaan toki enemmän sitten seetipainetta ja näin, että niille on oma paikkansa, mutta sitten taas meillä me pysytään nyt järkevissä kierrosluvuissa, eli toi 3-litrasen kellari ei muutenkaan tykkää ihan kamalista kierroksista värinöiden takia. Me pysytään alle 8 tonnis, ahtopaineet pysyy alle 2 paaris, niin nämä Nonvanoksen jouset on silloin ok. Eli meillä Sami-tilas, nämä on nyt ultraäänipesun jäljiltä pikkuses pintaruosteessa, älkää välittäkö siitä. Sami-tilas jostain Liettuasta eBaystä ihan niin 50p25 Nonvanoksen tuplajouset, maksoi vissiin joku tyyliin 100 € setti. Täällä tuli mukana nämä 7 mm venttiilivarrelle olevat ylälautaset eli retainerit ja sitten tuli nämä alaprikat eli täydellinen setti. Tuli myöskin 7 mm venttiililukot, mutta näin suuremmissa moottoreissa on 6 mm venttiilivarret, eli sen takia me ei voida näitä retainereita käyttää. Ja sitä varten tästä löytyy nyt sitten, eli suomalainen MRT Engineering tekee tämmösiä titaanisia retainereita, jotka on tarkoitettu tälle tuplavieterille. Eli siihen menee hienosti toi sisäjousi ja sitten menee toi ulkojousi noin. Alapäähän tulee sitten toi sisäprikka, mikä tulee siihen venttiilin ohjurin kummin päälle. Ja sitten sinne kanttavasti tulee vaan kulumista varten niin tämmönen normaali prikka. Eli siellähän on vakiona löytyy sitten taas tällainen kokoonpano, eli siellä on kartionmallinen jousi, joka on aika paljon löysempi. Sitten 6 millin keskireijän lukolle oleva retaineri. Noin. Ja sitten löytyy tämmönen yksosainen prikka alaohjuriksi. Eli nämä pitää muistaa vaihtaa sinne kannen puolelle ohjurin kummin päälle. Sitten sen jälkeen jousi paikalleen. Retsku toho. Ja sitten ne aina yhtä ihanat lukot nairata paikalleen. Ja tosiaan näissä on olemassa 2 eri venttiilipaksuutta, eli pitää se muistaa sitten katsoa, että mikä teidän moottorissanne on. MRT:ltä löytyy tähän kohtaan, löytyy muistaakseni sekä 6 että 7 milliselle. Eli siinä ei ole mitään. Ja miksi se on titaania, niin johtuu ihan siitä, että nyt olisi mielenkiintoinen, kun olisi maalivaaka paikalla, mutta titaanihan on tosi kevyttä tavaraa. Eli jos ajatellaan asiaa sillä lailla, että meillä on vakioretaineri tuossa, joka on rautaa, joka on tarkoitettu yksosaiselle jouselle, joka on paljon pienempi kokonenkin, niin tää painaa enemmän kuin tämä. Eli mitä se tarkoittaa käytännössä sitä, että siinä vaiheessa kun nokka liipasee sitä alaspäin, mitä enemmän meillä on massaa, sitä suuremmalla voimalla se yrittää painaa sitä jousta vielä niin sanotusti kiihtyvyysvoimalla alaspäin. Silloin kun meillä on kevyempi tämä liikkuva massa, niin silloin myöskin se ei niin sanotusti heikennä sitä jousen voimaa. Ja pysyy niin sanotusti perässä paremmin, jos lähdetään oikein kierrättämään. Mutta tosiaan nämä titaaniretskut maksaa noin 250 € muistaakseni kierros. Tällä saadaan niin kun
noin sellainen suurin piirtein tonnin kustannus pyöristettyä alaspäin sinne johonkin noin suurin piirtein 350–400 euroon. Näitä joskus löytyy näitä non-vanoksen käytettyjä jousia ihan niin kuin pilkkahinnalla. Eli silloin te ette tarvitse kuin nämä retskut. Mutta tää on semmonen asia, mikä niin kuin ahdetus M50-sarjan koneessa niin kannattaa heti ottaa asiaksi. Meillä oli tämä asia tiedossa kyllä aikaisemmin, mutta silloin kun me kasattiin tätä moottoria, niin meille kävi semmonen homma, että siihen just silloin ei ollut missään kuussa ei maassa sopivia vietereitä. Tai olisi varmaan ollut, mutta ei niin kuin ymmärretty ihan joka paikasta kysyä ja toimitusajat oli vähän pitkiä, niin Jamppa kasasi sen kannen silloin noilla vakioilla ja ajateltiin, että taas päästään vähän kokeilemaan ja testailemaan. Saapahan kokeilla päivittää vanhan sieramiehen tyylillä tosiaan tuonne autoon päin noita jousia. Kyllä se onnistuu, ei siinä mitään. Vähän tää on tällaista askartelemista. Jatketaan hommia ja katsotaan kuinka tää päättyy. Tää retskuhan tulee kiinni, tai tää jousipaketti. Se tulee kiinni tämmöisellä, ihan muuten sellainen käytännön vinkki, että tällainen magneetti on aika hyvä apuväline. Tämmönen kapeakärkinen ruuvimeisseli ja moottoriöljy toimii hyvänä liimana. Sehän tulee tämmöisellä venttiilin lukkopaloilla sitten toi paketti tohon kasaan ja näillä on semmonen nimi. Varsinkin tähän aikaan yöstä, niin venttiililukkojahan nämä on virallisesti, mutta paremmin tunnetaan harrastepiireissä nimellä tuttana.